Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta kaikille. I am Tuija Robbins. Olen Tuija Robbins. And we welcome you all into our meditation process for Syrian Peace Talks in Geneva. Toivotamme teidät kaikki lämpimästi tervetulleeksi auttamaan sisäisesti Syyrian rauhanneuvotteluja tuolla Genevessä. Let us start again by Master DK's words. Aloittakaamme ihan ensimmäiseksi Mestari DK:n sanoilla. This is again coming from the Esoteric Psychology number 2 from page 734. Ja tämä tulee edelleenkin kirjasta Esoterinen psykologia toisesta osasta sivulta 734. Englanninkielisestä versiosta. Let us state what I see the possible and what can be done. If we each and all face the issue, deal with the opportunity presented on the basis of responsibility, and come to regard our world service in this crisis as a necessary part of our spiritual life, demanding from us nevertheless, all that we have to give, plus that supreme extra effort which spells success in every case. Todetkaamme se, mitä minä pidän mahdollisena ja mitä voidaan tehdä, jos me, jokainen meistä, kohtaamme kysymyksen, käsittelemme esitettyä mahdollisuutta vastuun pohjalta ja tulemme pitämään maailman palveluamme tässä kriisissä välttämättömänä osana henkistä elämäämme. Vaatien meiltä siitä huolimatta kaiken, mitä meillä on annettavaa, plus sen pienen ratkaisevan lisäponnistuksen, joka saa aikaan onnistumisen jokaisessa asiassa. This extra effort and this response to the demand for full cooperation, very few of us have yet given. If what is here set forth is true, and if what we know of world affairs gives in any way a true picture of the present world condition, and it is understated, if anything, then any intelligent man or woman can surely see that it is going to take the unified sacrificing effort of every unit in the world body cooperate to promote goodwill as a healing factor, perhaps the only healing factor in humanity. Tätä lisäponnistusta ja tähän täyden yhteistyön vaatimukseen vastaamista hyvin harvat meistä ovat vielä antaneet. Jos se, mitä tässä on esitetty, on totta, ja jos se, mitä tiedämme maailman asioista, antaa meille todellisen kuvan nykyisestä maailmantilanteesta. Ja se on laimeasti ilmaistuna, jos mikään. Silloin kuka tahansa älykäs mies tai nainen voi varmasti nähdä, että tulee vaatimaan yhteisen uhrautuvan ponnistuksen joka yksilöltä koko yhteisössä edistää hyvää tahtoa hoitavana tekijänä, ehkäpä ainoana ihmiskunnassa. Well, these words has been directed to the time of the World War, but it is giving us some kind of inner understanding about what we can do all the time. Vaikkakin tämä on kirjoitettu tuohon maailmansotiin, niin siitä huolimatta se antaa meille sisäistä ymmärrystä, mitä me voimme tehdä jatkuvasti. He talks about this extra effort, and this is interesting. He continues, and we will read that another time, how this extra effort make the difference between the average humanity and the disciples. Hän puhuu tästä ylimääräisestä ponnistuksesta, jossa keskiverto ihmiskunta eroaa oppilaista. The disciples has to give the extra effort. Oppilainen tulee antaa tuo ylimääräinen ponnistus.
So these in these crises as well, we are supposed to give this extra effort. It's very heavy of us. The Pluto condition is such that it affects every single human being on Earth, and I'm sure that every one of us, we have our own challenges in our own lives. Pluton asemointi tällä hetkellä koskettaa koko ihmiskuntaa, ja siksi se koskettaa joka ainoa ihmistä, ihmisyksilöä maan päällä. Ja jokainen meistä meillä on omat henkilökohtaiset ongelmamme. Every one of us, we have our own personal challenges, or we have death around us. Kaikilla meillä on jonkunlaiset henkilökohtaiset haasteemme, taikka meillä on kuolemaa ympärillämme. Because Pluto is the planet of death. Sillä Pluto on kuoleman planeetta. Something will die. Jotakin kuolee. This is for sure. And in the case of disciples, within us should die the old methods. Ja oppilaissa tulisi kuolla vanhat metodit. In humanity as well, the old system will die. Ja ihmiskunnassa tuo vanha systeemi kuolee. We have to be very aware of that now this birth, or the moment of birthing something new from the heart of humanity is going on. Meidän tulee ymmärtää, että tällä hetkellä ihmiskunnassa on menossa synnytyksen hetki, ja tuo synnytysvaihe on tiivistymässä. These heavier times, as when we think about when the baby is born, the last push has to be taken now. Symbolisesti samalla lailla kuin tuo syntymä on tapahtumassa, lapsi on syntymässä, nuo viimeiset ponnistukset täytyy tehdä. And hopefully we see that even though we have this death and chaos around us and challenges in our own lives, in inner this birth is going on. Toivon, että me harhaannu, vaikka tämä kuolema on kaikkialla ympärillämme ja meillä on omat haasteemme, että pystyisimme siitä huolimatta näkemään, että sisäisesti tuo syntymä on menossa. And in that we all has to give this extra effort. Ja tässä meidän kaikkien täytyy antaa tuo lisäponnistus. And he talked about promoting goodwill. Ja hän puhui, että edistäisimme hyvän tahdon leviämistä. So let us keep this very simple but very powerful idea of extra effort in our minds. Pitäkäämme tuo hyvin yksinkertainen, mutta hyvin vahva ylimääräinen ponnistelumetodi mielessämme. So these were again wise ideas of Master DK. Nämä olivat taas mestari DK:n viisaita ajatuksia metodeista. Let us now study about little bit about the people involved in the peace talks in Geneva. Katsokaamme vielä muutamia henkilöitä, jotka liittyvät tähän Geneven rauhanneuvotteluihin. Here on the right you can see Staffan de Mistura, who is the envoy of Syria of the United Nations. Oikealla on YK:n Syyrian suurlähettiläs Staffan de Mistura. And then on the left there is Bashar al-Jaafari, who is the Syria's ambassador to the United Nations. Ja sitten vasemmalla on taas Bashar al-Jaafari, joka on YK:n Syyrian suurlähettiläs YK:lle. Here we have these two opposing parties. Tässä meillä on nämä kaksi
oppositiossa olevaa ryhmää. There is the party of the modern government under Bashar al-Assad, who is the president of Syria on the right. Ja sitten tässä nyt oikealla on nykyinen istuva Syyrian presidentti Bashar al-Assad ja hänen takanaan olevat joukot. And then Salim al-Muslat, who is the spokesman of the High Negotiation Committee of the opposing party or parties. Ja sitten tässä tämä vasemmalla Salim al-Muslat, joka on korkean neuvottelukomitean puhemies, ja tämä neuvottelukomitea sitten koostuu monesta eri ryhmästä. So we have to still notice that there is the third party, which are the terrorists, all ISIS in Syria. Mutta sitten on vielä kolmas osapuoli, jotka ovat nämä terroristit, ISISin joukot Syyriassa. But they are not, of course, in the negotiation process. Mutta he eivät tietysti ole tässä neuvotteluprosessissa. And this is the image of the headquarters of United Nations at Geneva. Ja tässä on sitten kuva Geneven päämajasta, YK:n päämajasta. So the difficulties at the moment between these parties is basically on the line that the opposing party of the present government and the president, they don't want to discuss at all the future role of Assad. Periaatteessa se ongelma on vain yhdellä linjalla, että nämä vastapuolen edustajat eivät halua keskustella minkäänlaisista mahdollisuuksista nykyisen istuvan presidentin jatkosta. And that has been bringing friction, even though Jaafari has said that we want to have an inter-Syrian dialogue that is Syrian-led without foreign intervention and without preconditions. Vaikkakin Jaafari on sanonut, että he haluavat keskustella Syyrian sisäisesti ja sisäisessä dialogissa, joka on Syyrian johtoinen, jossa ei ole ulkomaista väliintuloa eikä minkäännäköisiä alustavia vaatimuksia. About these preconditions has been also that the HANC by Salem al-Meslet has been said that they there has to be that precondition that about Assad will not be spoken. Mutta sitten korkean neuvottelukunnan puhemies on sanonut, että taas omana esivaatimuksenaan, että Bashar al-Assadista ei millään lailla puhuta. And that is what Mr. Mistura, the Mistura says that it is this kind of gap that he has had to bridge at the moment. Ja sitten taas YK:n lähettiläs Mistura, herra Mistura, kertoo, että tämä on se ongelma, jonka kanssa hänen täytyy nyt painiskella. We can think about this is like the moment of arguing couples in marriage. Tämä on ikään kuin samankaltainen tila, missä avioliitossa olevat jäsenet taistelevat keskenään. It is the same way that when the third party is looking into the situation, thinks about that, goodness, how simple this problem is and why one cannot even start to talk about that. It looks a little bit like that, but there must be these two different streams in the society of Syria, which are now talking,
where is the soul we try to see. Tässä tilanteessa on juuri samalla lailla, että nämä kaksi osapuolta väittelevät keskenään ja on ikään kuin avioliitossa vaiheet, jossa naurettavista asioista väitellään. Ja nyt meidän tulisi yrittää nähdä, missä on sielu. So this is our part in this, to invoke the goodwill and promoting the soul forces. Ja tämä on se meidän tehtävämme, kutsua hyvää tahtoa ja pyrkiä vahvistamaan sieluvoimia. So let us now start ja aloittakaamme. By breathing in white light. Ja aloitamme hengittämällä valkoista valoa through our three lower bodies, kolmen alemman kehomme kautta. And sounding om through each of them, ja soinnuttamalla omia jokaisen kautta through mental, astral and physical body, mentaalisen, astraalisen ja fyysisen kehomme kautta. See your connection with your soul and your soul of your country. Näe yhteys sieluusi ja maasi sieluun. Visualize even greater triangle between Shambhala hierarchy and the humanity. Ja näe nyt kolmio Shambhalan hierarkian ja ihmiskunnan välillä. Shambhala, the planetary head center, and Sanat Kumara in Shambhala. Shambhala, planetaarinen pääkeskus, ja Sanat Kumara Shambhalassa. Hierarchy, the planetary heart center, the great ashram of Sanat Kumara. Hierarkia, planetaarinen sydänkeskus, joka on Sanat Kumaran suuri ashram. Align as well vertically with the three heads of hierarchy, the Bodhisattva, Manu and Mahachohan. Virittäydy myös vertikaalisesti kolmeen suureen johtajaan hierarkiassa, Bodhisattvaan, Manuun ja Mahachohan. And the humanity, the planetary throat center. Ja ihmiskuntaan, joka on planetaarinen kurkukeskus. Align horizontally with our group members who are now meditating together. Virittäydy nyt horisontaalisesti ryhmämme jäseniin, jotka tällä hetkellä mietiskelevät yhdessä. Align with your triangle or triangles and see them in rapid sequence if you have many of them. Virittäydy nyt kolmioon, kolmioosi tai kolmioihisi ja näin ne nopeassa rytmissä, jos sinulla on monta kolmiota. Visualize that we are forming a spiritual unit of service. Visualisoi, että muodostamme henkisen palvelun yksikön. Which is a part of the following triangle, joka on osa seuraavaa kolmiota.
visualize the triangle between hierarchy, the new group of world servers, and the group of men and women of goodwill. Visualisoi kolmio yhdistyneiden hierarkian, uuden maailman palvelijoiden ryhmän ja hyvän tahdon naisten ja miesten ryhmän välillä. The planetary hierarchy, which is the spiritual hierarchy, called also in the West the Kingdom of God. Planetaarinen hierarkia, joka on henkinen hierarkia ja jota lännessä kutsutaan Jumalan valtakunnaksi. The new group of world servers, or the disciples and aspirants and the spiritual intelligentsia, forming the Ajna Center of the Lord of the World. Uusi maailman palvelijoiden ryhmä, oppilaat, aspirantit ja maailman henkinen intelligentsia, joka muodostaa maailmanherran Ajna-keskuksen. And the men and women of goodwill, found everywhere in every country, aspiring for light. Ja hyvän tahdon naiset ja miehet, jotka löytyvät kaikkialta, joka maasta, pyrkien kohti valoa. See that we are part of the triangle. Näin, että olemme osa tätä kolmiota, and that we all are weaving in the light into the world affairs. Ja näin, että kudomme valoa maailman tilanteisiin. Visualize the triangle around the Christ and the Christ in the center. Näin nyt Kristuksen ympärillä oleva kolmio, ja Kristus tuon kolmion keskellä. This triangle formed by the avatar of synthesis, the spirit of peace, and the Lord Buddha. Ja tämä kolmio muodostuu synteesin avatarasta, rauhan hengestä ja Herra Buddhasta. Christ, the coming one, has promised to be at present if two or more would gather in his name. Kristus, hän joka tulee, on luvannut olevansa läsnä, jos kaksi taikka useampi kokoontuisivat hänen nimensä. Let us gather in his name. Kokoontukaamme nyt hänen nimensä. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. Let us welcome his presence. Ja toivottakaamme hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Let us respond to the vibrations of the Christ. Vastatkaamme nyt Kristuksen värähtelyihin. Let us respond to the vibrations of the future, the nearing energies of the Lord. Vastatkaamme tulevaisuuden värähtelyihin, Herramme lähestyviin energioihin. In united aspiration, let us prepare the way and follow him. Yhdistyneessä pyrkimyksessämme valmistakaamme tietä ja seuratkaamme häntä. In
guaranteed sacrifice, let us leave our personality will behind. Yhdistyneessä uhrauksessamme jättäkäämme persoonallinen tahto taaksemme. And let us ask, ja pyytäkäämme. I know, O Lord of life and love, about the need. Touch my heart anew with love, that I too may love and give. Minä tiedän, oi elämän ja rakkauden Herra, tarpeen. Kosketa uudelleen sydäntäni rakkaudella niin, että myös minä rakastaisin ja antaisin. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name and with faith in the response will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetään hänen nimensä vastaukseen uskoen, se tulee tapahtumaan. Let us invoke the spirit of peace. Kutsukaamme rauhan henkeä. We invoke the spirit of peace who dwells within Shambhala, who brings equilibrium and who restores the peace to all mankind. Me kutsumme rauhan henkeä, joka Shambhalassa asuu, joka tuo tasapainon ja joka palauttaa takaisin ihmiskunnan rauhan. Let us envision the peace as it is in the mind of the Lord of Peace, the Prince of Peace, the Christ. Visualisoikaamme rauha, kuten se on rauhan prinssin mielessä. And let us say together the great invocation number one. Ja lausukaamme yhdessä suuri invokaatio numero yksi. Let the forces of light bring illumination to mankind. Let the spirit of peace be spread abroad. May men of goodwill everywhere meet in a spirit of cooperation. May forgiveness on the part of all men
be the keynote at this time. Let power attend the efforts of the great ones. So let it be, and help us do our part. Tuokoon valonvoimat valaistuksen ihmiskunnalle. Levittäytyköön rauhan henki kaikkialle maailmaan. Kohdatkoon hyvän tahdon ihmiset kaikkialla yhteistyön hengessä. Olkoon anteeksi anto ihmiskunnan perusta näinä aikoina. Olkoon voima läsnä suurten olentojen ponnisteluissa. Näin tapahtukoon ja auta meitä tekemään osuutemme. Let us now turn our inner eyes towards Syria. Kääntäkäämme sisäiset silmämme kohti Syyriaa. And let us align with the mission of the Master Jesus. Virittäytykäämme myös Mestari Jeesuksen mission. Him who tries to bring peace in religious realm. Hän, joka pyrkii tuomaan rauhan uskonnollisella tasolla. And who has the mission in the Middle East. He, jolla on missio Lähi-idässä. Align now with the planetary center that you are related to. Virittäydy nyt Geneven planetaariseen keskukseen, sillä me olemme liittyneitä Geneven keskukseen. Make a link and align now with Geneva, with the planetary center of the second ray. Vahvistamme vielä yhteyttä Geneveen, joka on toisen säteen planetaarinen keskus. And in where the peace talks are going on, ja jossa rauhanneuvottelut tällä hetkellä ovat prosessissa. In the name of the Christ and on behalf of humanity, we ask help and support for the peace process in Geneva. Kristuksen nimeen, ihmiskunnan puolesta, me pyydämme apua ja tukea rauhan prosessiin Genevessä. And let us work for that cause around 4 minutes. Ja työskennelkäämme tämän puolesta noin 4 minuuttia in our own ways and prayers, omin tavoin ja rukouksin. Thank you.
us ask the right human relations to be strengthened in a peace process. Pyytäkäämme oikeita ihmissuhteita vahvistumaan rauhan prosessissa. Let us call the forces of restoration. Kutsukaamme jälleen palauttamisen voimia. To the forces of enlightenment. Valaistumisen voimia. Forces of reconstruction for aid for peace process. Ja jälleen rakentamisen voimia apuun rauhan neuvotteluihin. We ask the purpose of the soul to be established. Pyydämme sielun tarkoitusta rakentumaan. An occult demand that to happen. Ja okkultisesti vaadimme sen tapahtumaksi. Näe Kristus, rauhan prinssi, rauhan neuvotteluiden sydämessä Genevessä. Symbol of the spirit of peace as a dove above United Nations headquarters in Geneva. Näin rauhan kyyhky, rauhan symbolina, rauhan hengen symbolina YK:n päämajan yläpuolella Genevessä. Torjuvan kaiken negatiivisuuden. See the Christ, the Prince of Peace, in the heart of every country. Näe Kristus, rauhan prinssi, jokaisen maan sydämessä. Visualize the united effort and goodwill by hierarchy and by us, new group of world servers, men and women of goodwill.
hierarkiani ja meidän tahottamme, uuden maailman palvelijoiden ryhmän, hyvän tahdon miesten ja naisten. See the light of the Prince of Peace shining through from the heart of our blue planet. Ja näin rauhan prinssin valon loistavan pienen sinisen planeettamme sydämestä. Let us bless the peace negotiations. Siunatkaamme rauhan neuvottelut. Siunaamme kaikki muut maat ja yhdistyneet kansakunnat. Our deepest gratitude to the Christ for his presence. Me kiitämme syvimmin Kristusta hänen läsnäolostaan. May the peace of Shambhala direct the peace talks in Geneva. Johtakoon Shambhalan rauha rauhan neuvotteluja Genevessä. May it direct the little wheels of men in every country. Johtakoon se ihmisten pieniä tahtoja jokaisessa maassa. May the peace of Shambhala rest upon the United Nations. Levätköön Shambhalan rauha yhdistyneiden kansakuntien yllä. Friends, thank you very much for your participation and for your presence. Rakkaat ystävät, kiitämme sydämellisesti läsnäoloanne ja osallistumistanne. Let us continue our own work for the goodwill. Jatkakaamme työtämme kohti hyvää tahtoa. Let us work very much in our own ways and in our groups. Työskennelkäämme vahvasti ryhmissämme ja omilla tahoillamme. We will have the next time on the 19th after 2 days and at the same time 5 a.m. Ja jatkamme taas 2 päivän päästä samaan aikaan. Kello 7 aamulla. Now we wish you a wonderful day, wonderful night, and we will continue with the great invocation. Ja jatkamme nyt suurella invokaatiolla ja toivotamme teille kaikille mitä ihaninta päivää. Namaste now from Finland. Namaste täältä etelästä.